se oli aika käsittämätöntä tämä, että sanotaan, että Halonen on ollut aktiivisempi kuin on annettu ymmärtää. Sitten kyetään vanhojen pöytäkirjojen kautta osoittamaan, että hän on siinä parin vuoden jaksossa ollut 7 kokouksessa. Ja nyt kun tämä juttu tulee julki, juuri kun on käyty erittäin pitkä stasikeskustelu, niin kyllä tässä aika monen kansalaisen mielissä niin kun asiat yhdistyy. Ja mä uskon kyllä, että se jutun tarkoituskin oli tämmöinen. Pikkusen heittää varjoa presidentin ylle tässä asiassa. Ja se onnistui muuten, eli jo eilen oli muutamissa lehdissä yleisön osassa kirjoituksia, jossa kyseltiin, että mitkä se on, että et hänellä on ollut, presidentillä on ollut näitä Itä-Saksa-yhteyksiä, niin onko tällä tekemistä sen kanssa, että hän ei ole kommentoinut tätä Stasi-listaa ja kaikkea tämmöistä, eli tämmöinen likasanko. Koko,